olemme Helsinki Gardenian pääsisäänkäynnillä Viikissä, Viikin tiedepuistossa. Helsinki Gardenia on koostunut useista eri puutarhoista, joista yksi on trooppinen talvipuutarha, trooppinen sisäpuutarha. Lisäksi täällä on puutarhojen lisäksi liiketiloja. Joissa näkyy olevan jonkin verran yrityksiä. Tämä trooppinen puutarhahan lopetettiin pari vuotta sitten ja lasirakennus tyhjennettiin. Ja sen jälkeen kiinteistön omistaja, Helsingin kaupunki, yhteistyössä yliopiston kanssa on yrittänyt saada tätä kiinteistöä myydyksi. Nyt menemme katsomaan, mitä täältä löytyy trooppisen puutarhan ulkopuolelta pihalta. Täällä pitäisi olla nimittäin kaikkia ulkopuutarhoja. Oho, siinä on hauskan värinen puu. Se on jo ihan syksyn väreissä. Täällä näyttää ihan hyvin hoidetulta nämä ulkoalueet, vaikka sisäpuutarhan toiminta onkin loppunut. Täältä pitäisi siis löytyä Helsingissä harvinainen japanilainen puutarha. Helsingissä on Viikin lisäksi ainakin Roihuvuoressa japanilainen puutarha, mutta täällä pitäisi olla ihan ainutlaatuinen kuiva kivinen puutarha. Mutta tässä on näköjään erilaisia puun runkoja. Mänty, koivu, pihlaja, tuomi, vaahtera, haapa, raita, kuusi. Eli Suomessa kasvavien puiden runkoja esitellään tässä. Joo, mennään katsomaan, löydetäänkö meistä japanilaista puutarhaa täältä. Täällä näkyy Viikin peltoja. Oho, tässä on joku rakennus. Tämä liittyy siihen japanilaiseen puutarhaan, tämä rakennus. Tuolla näkyy puutarhaa. Näköjään aita vähän rikkoutunut. Joo. Tässä yksi kuvakulma Viikin japanilaiseen puutarhaan, kivipuutarhaan. En tiedä, saako noita
kiviä pitkin sitten kävellä mahdollisesti. Voimme kiertää vielä täältä katsomaan. Aika siisti paikka. Japanilainen kivipuutarha. Viikissä, Viikin tiedepuistossa. Käytöstä poistetun trooppisen puutarhan. Takapihalla tavallaan. Tämän kiviaiheen pitäisi siis kuvata juoksevaa vettä. Joka päätyy siis tuonne Viikin peltojen ääreen. Ja sinne voi mennä istuskelemaan ja katselemaan maisemia. Tämä paikka on lehtitietojen mukaan ollut varsin suosittu häiden pitopaikka. Hääparit ovat halunneet valokuvauttaa itsensä täällä hienoissa maisemissa. En tiedä nyt sitten, kun Gardenia on lakkautettu, että voiko täällä pitää enää häitä tai muitakaan yksityistilaisuuksia. Kovin isohan tämä japanilainen puutarha ei ole. Mutta ihan viihtyisä paikka muuten. Ja tämä japanilainen puutarha on siis ollut täällä jo vuodesta 2002 lähtien. Ja Gardenian sisäpuutarha siis lopetettiin pari vuotta sitten ja se on tyhjennetty kasveista. Eli tämä Viikin japanilainen puutarha on nyt sitten jäänyt vähän unholaan, mutta ilmeisesti täällä Helsingin kaupunki kuitenkin vielä jotenkin huolehtii ja ylläpitää tätä paikkaa ja ulkokasvillisuutta. Mutta muuten siis vaikuttaa varsin unohdetulta paikalta. Saa nähdä, mitä tälle sitten tapahtuu jatkossa, kun Gardenia mahdollisesti myydään kaupungin omistuksesta jollekin muulle toimijalle. Eli mitä tapahtuu japanilaiselle puutarhalle. Sitten se jääpi nähtäväksi.